Miksi se naurat? Onks mä liian ruskea? En oo. Siinä kuulit. Ja kuulitte sen eka täällä SPR:ssä. Asennematkalla. Mä en oo liian ruskea. Mä asennoidun aina tilanteeseen niin, että mä tiedostan, jos mä vaikka tiedostan jotkut ennakkoluulot, niin mä otan ne heti pois. Mä oon silleen, että okei, tälle ei pidä ajatella, että tälle niinku ei toimita. Se, että osaa tietyllä tavalla mennä väliin ja tietyllä asenteella, se on tärkeintä se, että millä asenteella mennään, että kuinka hyvin sä tuot asiaa esille ja kuinka se pelkkä mollaaminen, puuttuminen mollaamisella, niin se on mun mielestä tosi niin kuin, se on turhaa, se ei edistä mitenkään, mutta jos sä tietyllä rakkaudella meet selittää niin kuin asiaa, niin mä uskon, että se toinen osapuoli pystyy sisäistämään sitä vähän paremmin. Hyvä suunta, sulla on oma pää. Älä tähän tule makaamaan jää. Jos et aukaise sun suuta, et voi mitään muuttaa. Ainakin voit edes yrittää. Sulla on hyvä suunta, sulla on oma pää.